Hello YouTube, this is Zombieman Die. We're doing Black Ops 1 Kingdom of Totem Zombies gameplay. Let's play, whatever. And we have Danger Mule 1 here and Bloodycone 800 and myself, Zombieman Die. So let's begin. Games begin. Ylä, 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 ylä.
nyt vain. Joo, se saattaa avata seuraava. Avaa. Mutta ei avata tätä seuraava vielä, ei avata vielä seuraava. Mä haluun bo- mä otan ekan, mä otan ekan. Mä otan ekan oven. I will unleash this great power! Otan nyt. Fuck you, monkey! Maybe it will wind you up, Russian! Mä otan sen seuraavan, mä otan seuraavan, kun mä... That's just craptastic! Onhan monkey se jostain hyötyä kuitenkin. Miten mä otan nyt tosi hyötyä? Hän pyytää niin. Joo, se on tehtävästi paljon parempi. Mä niin kovaa tästä. It's a hammer and sickle every time! Ei aika enempää ottako nyt. Densu saa ottaa nyt viikaa, sitten ei enempää. Ottipa, mä halusin vaan joku aseen. Wonder if they'll even know what hit him. Mä olin Sanderta ja pyytän, niin niinku... Hit him, you nasty squag! No hei. Näitä on ollut viikkaa onneksi. No mulla on famas ja manki. Joo, tapa vaan. You cannot even beat a drunk zombie. Katson tätä, mä menen tähän paustaan, mistä tukee Jesus. Onko se vähän tyyppää, joka lue Resin Game. Ei, mutta täällä on double points. Double points! Hori shall kneel before the might of the honorable! To die with no honor! Joo. Olen ehkä päästänyt ylös. Tulee varmaan koira. All right. Maxi.
Jaa, sun täällä! Jaa!
I'm gonna crack him up! Minkäs on saisi? Vielä parempi. Ai, hyvä sanoa. Perätävä fyysen näyttää tällä hetkellä. Mä vaihdetaan. Tapohdista. Mä tuun tänne ylös. Oh,
you a death, flesh addict! He's after all that he used to be! What the hell are you? Dead flesh monkeys! Need to follow with the left back up on this stuff. Bob, please just save me, Owen. You nasty squad! Yeah, I don't need to be mä oon vielä kaks roundia, koska tää nyt meni vähän feijinaan. Mä muuten ennemmin kun me mennään sen backupanssiin, mä haluun itse hommata vähän paremmin. Ain't gonna know what hit him! Ai eikö spaasi, koska tätä kolmannen kuitenkin parempi spaasi. Totta, kolmannen on vielä pärjää, niin kyllä on menitkö sinne? Rapid fire let's look. That's what I'm talking about. Ei mennä. Mikä sulla meni noin paljon rahaa? Jes, auki, no okei, voi tappaa, jes. Mä rakastan. Miten sulla aika rotten fishy? Niin sanoo. Ja mikä se on, kun Toki ottaa ton kuikini vai missä on silleen? No joo, niin kun kukaan ei varmaan tietää. Älä latelle tyhjimmin. Oho, mun ääni meni vähän tämmöinen rakennettu. Apua. What? Ai joo, mä unoin sulle jollain. Like Cardinal Bourgeois. Mä ei kukaan sano. Voisitko tulla äsken? It's gonna take every one of you to take me down! Nyt mä kuolen, niin mä lähden tässä. Even monkey for from freak bag! I fight back! Jos mä nyt yks kuolen, niin tää on. Okei, mä lähden. Sorry. Mikä minä räjäyttää? Wait, we are keeping score! Hey, break up and send you all! Mä tullut näitä... Hei, gonna go help out
guy outside, right? Which one of you crap your pants? Oh, Russia. Oh, I've been backwards. Whatever. Even a blind squirrel is right twice a day. It's a classic! Get it! Hei, zombi, mä joo, joo, täällä on aika mu... Mä jätän... Hei, anna mä topan! No. Jätä yksi! Jätä toi yksi! Jätä toi yksi! Voi se tulla pitään tätä plotsia? Voi se pitää tätä? Älä tapa sitä kuitenkaan. Anna niin, no. Mä, hei, anna mä, antaka, mä reparaan vähän näitä ikkunaa. Mä teen yhtäkään maran. Oh, moro. Rasittaa niin kovaa, kun mä kuulun monta kertaa. Ihan vaan sen strappia kuulun. Apo kolmeksi kertaa downin. Yks... No... No... Se oli vasta kuulunen nellitukas räjähtelemään siinä. Niin mä en nähnyt mitään siinä. Katso muuta tappaa tänne. Niin kato. Jos nellit räjähteli, mä en nähnyt yhtään mitään. Niin se noi zombit tappamon. Damn! I'm out of juice! Sen jälkeen, no mulla ei ollut jukee. Niin sitten tää niin aiemmin. Huomannut, että mulla ei ole. Okei, tullaan. Mä yrittää sen nyt ymmärrä. Toh. What's that smell? Maybe I sharted. Die, slime thing! Die! Die! No, oikeesti, oliko me ihan pakko ottaa? Kaboom! Seuraavaksi, jos multa ei kysytä, että tää niin otetaan nuke. Muuten mä oon sitten vielä kaksi extra roundia pyörittänyt. Ihan tonta siitä. No, sä otitko niin ilman kysymättä. No, oikeesti, mä oon nyt kuollut 5 kertaa. Tai no, mä oon saunut 5 kertaa. Yhden kerran on semmonen blokkista. Muut kerrat meni ihan kovan. Running low on ammo! I'm drunk! Fuck, I'm on the thanks.
Otetaanko me vielä yhden raunin pyörittää? Look for a zombie! I kick his ass! Hell yes! This is good for taking names! Is it just me, or am I alone? Boom! You are dead! Boom! Get on. Get on. I'm out of ammo! Get on! I fight back! This ain't gonna do much. Why is no one caring about my lack of ammo? Die, you undead flesh addict! Those things need to see the sunshine every once in a while. It's that clicking again! Oh, ammo! How do you say? Mä pääsin tota niin 29 no chance, bone monkey. Jättäkää ne sieltä. Ja sinne. Creepy crawler! Gotta get some more rounds. No me entäs nyt kaikki sitten kerralla kans ku... Mä en tiedä viittisku ku... Mä en voisi vetää Thunderin tota niin niin... Voisin mä... Mä voisin ehkä Thunderin päätä... It's slaughter time! En mä oikein tiedä silleen kato ku tää on hyvä vielä. Tää kaikille se siis toi... No. Tastes like fermented herring dipped in cat piss. Mä haluun puukattaa. Mulla on enemmän rahaa. My weapon is low on honor. Miten ihmettä depp? Saatko kaikki rahat? Why is no one caring about my lack of ammo? Ei mennä vielä. This weapon will be useless without a word. Oh, I
tappaa mua! Ahaa, mä leikin. Älkää tappako näitä mun omia. Älkää tappako. Spirits come to aid us. Ei nyt vielä, kun nyt on ammu. Häh? Stop. Ei nyt vielä. En. You're getting closer, I'll have to introduce you to my mother! More shit to kill with! Niin, sitten niitä ei tuu ikinä. Ja tää oli niin, se kun kaikilla on täydet aamut, niin sitten se on ikinä. Let's do the mad come on. Mä en tajua, että tulee ylimääräinen, mä oon tullut kuitenkin varaa. No sinä, Peo Kaakosen sinun, mikä se nyt on se juuri ori. En mä ehkä ihan molempia vielä. Mä en oikein usko, että Panderiin kannattaa vielä. I still have no pity. Double tap, that's all. Don't get a little.
Kenelle? Joo, mutta mä nyt vielä. Joo, satsa. Joo, ammuksiin kuten kuin Thunder, se mä viitti pari näitä. Mitteksi nyt tappaa? Ei, se riittää mulle! Lay off the sauerkraut, man! Hey, some bitch! Joo, voidaan. Mutta älä nyt vielä, laita tätä niinku päälle. En laitakaan, mut se on... A true warrior forges his own bread. Now this is what I'm talking about. Such power, so smooth. And this upgraded weapon is nice too. They're about to get busted up real quick. Hey, Creepbag, you need to hold when you die. He's not altogether dead yet. Reach for me, Jagger girl.
Tastes like fermented herring dipped in cat piss. Ugh. No one cares. Hey, player! I need more ammo or we're going down! Knee deep in zombie shit with no ammo. Glorious. I need to find some lead or I'm gonna get bored here! Damn, I'm out of juice. Zombies, one Dempsey. Yeah, that's probably fair. Those things need to see the sunshine every once in a while.
Okay, YouTube, we are signing out.